Moikka! Mä oon Sanna Vaasala ja tässä Erkan opiskelijana ja tehnyt jonkun verran töitäkin jo erityispedagogiikan parissa mahdollisimman epäpätevänä opettajana nyt sitten pätevöitymässä. Mun vuorovaikutustarina liittyy yhteen autismin kirjolla olleeseen oppilaaseen ja muistan hänen kanssaan työskennelleeni koko lukuvuoden yläkoululainen. Ja hän oli erityisluokassa pääsääntöisesti jonkin verran integroituna muihinkin oppiaineisiin. Mutta meillä oli tämmöinen tilanne, että hän systemaattisesti kieltäytyi koko vuoden kirjoittamasta yhtään mitään. Ja sitä asiaa sitten vuoden verran kierrettiin ihan sulassa sovussa. Ei tehty siitä sen suurempaa ongelmaa, mutta asia oli tälleen yläkouluympäristössä aika monelle aineopettajalle seliteltävä juttu. Ja sitten oli lähdön hetki kevätjuhlan aikana ja multa loppui siinä sijaisuus. Ja mulla on jäänyt ikuisesti mieleen, kun mä sain sitten kortin tältä oppilaalta, jossa mä näin siinä lukuvuonna ensimmäistä kertaa kirjoitettua tekstiä. Ja se oli aivan ihana kortti. Hän oli piirtänyt mahtavan auton ja maiseman ja kirjoittanut siihen korttiin, että hyvää matkaa. Ja toivotteli tällä tavalla minut ihanasti eteenpäin. Ja mulla on edelleen se kortti tallessa. Tästä on varmaan joku 7 vuotta, kun mä oon häntä opettanut. Mutta se oli mun mielestä ihana vuorovaikutushetki ja vuorovaikutuksen ilmentymä tällaiselta autismin kirjoon kuuluvalta oppilaalta. Siinä oli ehkä sen lukuvuoden paras palkka minulle.